okei, vaikka et pysty käymään kaikilla kielillä niin kuin aivan yksityiskohtaista substanssikeskustelua, mutta käytävillä pitää pystyä heittämään ranskaksi ja saksaksi niitä asioita ja rakentamaan sitä niin kuin henkilökohtaista luottamusta, koska tämähän on kaikki vuorovaikutusta ihmisten kanssa. Siinä auttaa poskipusut ja tietää myös kenen kanssa ei anneta poskipusuja, vai heitetään läpyttää jotain juuri vastaan. Juuri näin. Se on sitä sosiaalista älykkyyttä. Kyllä. Cafe Eurooppa. Tässä ohjelmassa haastattelemme kokoomuksen eurovaaliehdokkaita. Minä olen Matilda Hellström, EU-asiantuntija. Ja minä olen Raine Tiessalo, viestintä- ja yhteyspäällikkö. Hei ja tervetuloa Cafe Eurooppaan, ohjelma, jossa haastatellaan kokoomuksen eurovaaliehdokkaita. Tällä kertaa meillä on tähtivieraana Aura Salla. Tervetuloa. Kiitos kovasti. Hienoa olla täällä. Aura, heti ensimmäinen kysymys. EU-politiikan ja EU-regulaatiotyön ulkopuolelta, niin mikä on Suomen ulkopuolisessa Euroopassa sellainen asia, mikä on sulle tärkeää tai mikä sykähdyttää? On se sitten maa tai kaupunki tai kulttuuripiirre tai muu? No tällä hetkellä sykähdyttää Ukraina tietenkin. Mä oon siellä vieraillut parikin kertaa ja Odessassa viettänyt lomaa ja Kiovassa käynyt sitten katsomassa heidän kulttuurihistoriaansa. Ja kyllä se inhimillinen hätä, mikä siellä tällä hetkellä on, niin se sykähdyttää valtavasti. Se on selkeä asia, että siellä on paljon asioita vielä tehtävänä ennen kuin rauha tulee. Kyllä, ehdottomasti. Ja sitten ehkä toinen semmoinen alue, mikä itselleni on hyvin tuttu, on se, että mulla on tuolla Harvardissa semmoinen loistava tutkijaverkosto, kenen kanssa pidetään aktiivisesti yhteyttä. Mä oon käynyt siellä luennoimassa kesäkursseja Euroopan unionin taloudesta useamman kerran ja heidän kanssaan pohditaan totta kai myös sitä Ukrainan tilannetta, maailmanpoliittista tilannetta säännöllisesti. Ja Yhdysvalloissa tulee vierailtoa useasti sitten myös Washingtonissa ja pidettyä siellä sitten näihin poliittisiin verkostoihin yhteyttä. Ja se liittyy olennaisesti tähän Ukrainankin tilanteeseen totta kai, koska Yhdysvallat on se meidän tärkein liittolainen. Mitäs EU-maista sitten, jos ajattelee tämmöistä niin kuin, ikään kuin matkailijan tai tämmöistä niin kuin kulttuurielämää kokemuspuolella, niin mikä on sun mielestä Suomen ulkopuolisessa EU:ssa semmoinen hetki, semmoinen paikka, mistä sä tykkäät erityisesti? Bryssel totta kai, se on mun koti. Mä asuin siellä 9 vuotta ja siellä on mun ystävät ja siellä on mun oma piiri ja tuntuu, että on kauhean kova ikävä päästä kotiin ja toivottavasti nyt sitten 10.6. pääsisi sinne palaamaan. Mä oon itse asunut 11 vuotta Pariisissa ja mä tykkään enemmän Pariisista. Mä tykkään enemmän Brysselistä sen takia, että se on rososempi. Pariisi on niin kuin selvästi romanttinen, selvästi kaunis, mutta Brysselistä löytää ne omat kulmat just sen rososuuden takia. Siellä ei ole alueita, mitkä on hienoja tai rososia tai monikansallisia, vaan siellä on katuja. Kun menet toiselle kadulle, niin se voi olla aivan toisesta maailmasta, kun sitten siirryt seuraavalle. Ja sen takia mun mielestä Bryssel pitää tuntea hyvin ja löytää ne omat nurkat sieltä, niin silloin siitä tulee koti. Pariisi on aivan mahtava ja moni muu eurooppalainen kaupunki, mutta Bryssel on mulle itselläni koti. Aura, me tehdään sulle nyt tämän europersonallisuustesti, eli europeli numero 1. Kyllä. Ja se koostuu kolmesta sanaparista, eli me sanotaan sulle 2 sanaa kerrallaan, ja sun pitää valita jompikumpi niistä. Molempia ei voi valita poliitikkomaisesti, vaan jompikumpi pitää valita, ja se pitää valita tosi nopeasti. Okay. Ja sun pitää taas poliitikkomaisesti keksiä heti peruste sille, että miksi valitsit juuri tämän. Valmiina. Enempää emme kerro. Hyvä, lähdetään liikkeelle. Juhlamokka vai espresso? Juhlamokka. Pidän suomalaisesta kahvista. Oliiviöljy vai voi? Oliiviöljy. Pidän välimerellisistä öljyistä. Hyvä. Ja viimeinen, poskipusu vai kättely? No poskipusu. Tässä on ollut pitkään kyllä kättelyn kannalla silloinkin, kun Brysseliin muutin, mutta siinä on kyllä muuttunut. Että siitä tulee, se on paljon luontevampaa itselleni tällä hetkellä se poskipusu. Hmm. Se tuli kyllä varmaan kaikista nopein vastaus ja valinta oli kyllä tähän mennessä meidän ehdokkaista. Vaikka sä olit Brysselissä myös silloin, kun oli korona ja silloin taisi olla kyynärpää. Se on totta, tai se oli myös aika paljon sitä Teamsia, että ei hirveästi edes nähty. Hyvä. Matilda on meidän EU-asiantuntija ja hän on valmistellut Aura sulle muutamia kiperiä kysymyksiä liittyen sun EU-näkemyksiin. Noniin. Matilda, ole hyvä. No tässä Aura on niin rautainen ammattilainen näissä EU-asioissa, että tosiaan on ollut melkein 10 vuotta Brysselissä, muun muassa Jyrki Kataisen kabinetissa ja sitten Metan EU-johtajana. Miksi olet ehdolla Euroopan parlamenttiin?
Mark Zuckerberg kysyi samaa asiaa, kun lähdin Metalta, että minkä ihmeen takia tuonne politiikkapuolelle. Ja mä sanoin hänelle, että no mä oon viimeiset 3 vuotta yrittänyt sulle sanoa, että minkä takia Eurooppa sahaa itseään nilkkaan tällä ylisääntelyn määrällä. Ja miten me tarvitaan poliitikkoja, ketkä oikeasti ymmärtää ne yksityiskohdat siitä sääntelystä. Ja miten se vaikuttaa suomalaisiin, eurooppalaisiin, pieniin ja keskisuuriin yrityksiin ja siihen meidän kasvuun. Ja varmaan olisi ollut mielenkiintoinen ura tuolla globaalissa teknologiamaailmassa. Siitä ei käy kieltäminen, mutta mulla on ihan hirveä palo siihen eurooppalaiseen politiikkaan. Mä aina sanon, että EU-politiikka on mulle elämäntapa ja sen takia mä haluan vaikuttamaan siihen aivan sinne ytimeen. Hienoa. Puhutaan vähän sääntelystä. Yksi sun tavoitteista on vähentää sääntelyä, eikö vain? Kyllä. Mutta yleensä kuitenkin ollaan ainakin puhuttu siitä, että mitä pitäisi tehdä enemmän. On sanottu, että enemmän puolustusyhteistyötä, enemmän maahanmuuttopolitiikkaa tai ilmastopolitiikkaa. Et puhutaan, että enemmän ja enemmän integraatiota. Ja ennen käytettiin vielä niinku liittovaltiosanaa. Nyt siitä ei puhuta melkein ollenkaan. Ja nyt puhutaan siitä, että halutaan vähemmän sitä EU-tason sääntelyä. Onko liittovaltion aika ohi? Ja silloin kun puhutaan liittovaltiosta, niin pitää ennen kaikkea avata sitä, että mitä se termi tarkoittaa. Me itse kannataan sellaista hajautetun vallan mallia. Sitä, että EU-tasolla tehdään niitä isoja asioita. On se sitten sitä ilmastonmuutosta, taloutta ja turvallisuutta. Ja sitten tänne meille Suomessa jää päätettäväksi ne asiat, mitkä on lähellä meitä ihmisiä. Eli vaikka se sosiaalipolitiikka ja koulutuspolitiikka. Sillä kun puhutaan liittovaltiosta, niin sillä pitäisi olla yhteinen ulkopolitiikka, turvallisuuspolitiikka ja veropolitiikka. Ja EUlla ei ole sitä yhteistä veropolitiikkaa. Meillä ei oikeastaan ole sitä yhteistä ulkopolitiikkaakaan eikä turvallisuuspolitiikkaa, koska näissä turvallisuus- ja ulkopolitiikassa edelleen päätökset tehdään hyvin pitkälle yksimielisesti. Ja sen takia me ei oikein voida puhua liittovaltiosta. Mutta minä näen, että EUlla itse asiassa pitäisi olla enemmän veropolitiikkaa, puhutaan päästökaupasta, haittaverotuksesta, digitaalisesta verosta. Nämä on sellaisia asioita, millä kehitettäisiin sitä EUn omien varojen järjestelmää ja silloinhan me annettaisiin EUlle sitä vero-oikeutta myös jonkun verran. Sitten ulkopolitiikassa mun mielestä voitaisiin siirtyä määräenemmistä päätöksiin esimerkiksi mitä päätetään sanktioista tai vaikka ihmisoikeuspolitiikasta. Meillä voi mennä 3 kuukautta tällä hetkellä EU:ssa, kun annetaan lausunto jostain törkeästä ihmisoikeusrikkomuksesta maailmassa, niin näistä voitaisiin siirtyä enemmän määräenemmistö päätöksiin. Turvallisuuspolitiikka, se on jo aika paljon, siellä on mahdollisuuksia nyt jo nykyisessä perussopimuksessa. Eli sanoisin näin, että jos meillä kaikki nämä 3 toteutuu, niin kyllähän meillä silloin oikeastaan puhutaan liittovaltiosta, mutta se on eurooppalainen malli siitä liittovaltiosta. Sääntelystä vielä, niin tekoäly on ollut paljon esillä julkisessa keskustelussa ja Euroopan parlamentti itse asiassa hyväksyy maailman ensimmäiset tekoälysäännöt. Yritysten mielestä nämä olivat liian tiukat, kun taas kansalaisjärjestöt olivat sitä mieltä, että pitäisi olla vielä tiukempia sääntöjä. Yhdysvalloissa taas ei ole tekoälysääntelyä. Onko EU edelläkävijä vai täysin jälkijunassa? Täysin jälkijunassa ja sahaa itseään aivan katastrofaalisesti nilkkaan tällä sääntelyllä. Miettikää, että meillä on nyt samat säännöt koskien dokumentaatiovelvollisuutta, raportointivelvollisuutta 3 naisen lappeenrantalaisella tekoälyyrityksellä kuin Microsoftilla, Metalla tai Googlella. Eihän tässä ole mitään järkeä. Näiden pienten yritysten pitää raportoida komission 80 ihmisen toimistolle, mitä he tekevät koko ajan. Ihan järjetön hallinnollinen taakka. Ja sitten se, että meillä on Suomessa erinomaisia yrityksiä, kuten Silo AI, jonka bisnesmalliin tämä käytännössä menee suoraan vastaan. Meidän pitäisi miettiä tätä sääntelyä ylipäätään eurooppalaisten yritysten näkökulmasta niin, että heillä olisi mahdollisuuksia. Nyt me vaan kuristetaan ja lisätään sitä hallinnollista taakkaa. Eli kyllä tämä on todella huolestuttava kehityssuunta, mikä Euroopan unionissa tällä hetkellä on. EUn valtiotukisääntöjä on höllennetty viime aikoina. Ensin koronapandemian vuoksi ja sen jälkeen on tullut muita syitä, miksi niitä on höllennetty. Ja Suomen perinteinen linjahan on ollut, että se ei ole pienen jäsenmaan etu. Miten sinä suhtaudut tähän tilanteeseen? Tästä täytyy sanoa, että silloin kun Barroso oli komission puheenjohtaja, niin Barroso tuli huoneeseen ja kysyi, että mitä pienet jäsenmaat ovat tästä asiasta mieltä. Juncker tuli huoneeseen ja Juncker kysyi, että mitä Ranska ja Saksa on tästä mieltä. Ja tämä on vähän ollut Ursulankin aikaan semmoinen niin kuin helmasynti, mikä komissiolla on ollut. Meidän pitää palata yhdessä sovittuihin valtiotukisääntöihin.
ja Macronia ja Scholzia kun kuuntelee ja seuraa Saksan politiikkaa varsinkin, niin kyllä se tahtotila siellä on. Ja mehän kokoomuksessa kuulutaan Euroopan suurimpaan ja vaikutusvaltaisimpaan puolueeseen EPP:hen. Ja meillä täytyy olla tahtotila ja kyky siihen, että me saadaan maat mukaan, että palataan niihin yhteisiin valtiotukin sääntöihin. Ja se on sisämarkkinan kehityksen ja toimivuuden kannalta ihan elinehto. Voisitko kysyä tähän väliin EPP:n jäsenenä? Kokoomuksen mepit ovat myös, niin millä tavalla Suomen, pienen Suomen meppien porukan tai yksittäisen mepin vaikutusvaltaa voitaisiin kasvattaa noin käytännössä? Mitä se vaatii siltä mepiltä, että Suomi tai Suomen näkemykset olisi niin kuin kokoaan suurempia? Se vaatii sitä, että ainakin mitä itse teen politiikkaa ja olen tehnyt viimeiset 10 vuotta EPP:n sisällä, on se, että me rakennan sinne ystävyyssuhteita, me rakennan sinne verkostoa. Mulla on WhatsAppissa niin kuin meidän EPP-läisten vaikuttajien, puolueaktiivien ja meppien suoria puhelinnumeroita. Me käyn kahvilla, me juttelen ihmisten kanssa, myös käytävillä, koska ne on niitä ihmisiä, ketä mie tarvin, kun mie meen parlamenttiin ja lähden rakentamaan koalitioita. Saan hyviä raportöörin paikkoja. Se, että me saan hyvän raportöörin paikan, niin sillä on ihan valtava merkitys eurooppalaiselle lainsäädännölle. Ja mie tarvin niitä mun EPP-läisiä verkostoja siihen. Niin se on minusta kiinni se, että mie on rakentanut nämä verkostot. Ja sen takia mie pystyn tekemään sitä työtä ensimmäisestä päivästä lähtien, koska mulla on vaikutusvaltaa niiden ihmisten piirissä, keneen mun pitää olla vaikutusvaltaa. Me voidaan täällä niin kuin kritisoida ja rakentaa vaikka minkälaisia strategioita ennakkovaikuttamisesta, mutta se vaikuttaminen tapahtuu Brysselissä ja Strasbourgissa henkilösuhteiden kautta. Ja niitä pitää itse selvästi rakentaa. Totta kai. Ja ei voi ottaa sieltä jotain puhelinluetteloa ja katsoa, että soitapa tonne. Ei. Ja sitten johtajille. Nimenomaan. Voit soittaa johtajille, mutta jos ei ne tunne sinua ja sinun niin kuin substanssiosaamistasi, mikä on se sinun oikeasti vahva oma asia, mitä sinä ajat ja mitä sinä tuot siihen EPP-läiseen perheeseen. Nehän katsovat sitä puolueen näkökulmasta, että mitä sinä tuot. Ja sitten se, että okei, vaikka et pystyt käymään kaikilla kielillä niin kuin aivan yksityiskohtaista substanssikeskustelua, mutta käytävillä pitää pystyä heittämään ranskaksi ja saksaksi niitä asioita ja rakentamaan sitä niin kuin henkilökohtaista luottamusta, koska tämähän on kaikki vuorovaikutusta ihmisten kanssa. Siinä auttaa poskipusut ja tietää myös kenen kanssa ei anneta poskipusuja, vaan edetään läpyttää jotain vastaan. Juuri näin. Se on sitä sosiaalista älykkyyttä. Kyllä. Tähän väliin varmaan meidän toinen europeli. Kyllä. Sopiiko? Joo, arvon. Ilman muuta. Kanssaesiintyjät. Meillä on tämmöinen, kutsutaan tätä vaikka eurokoriksi, ja täällä on europapereita, joissa on eurolauseen alku. Ja sun tehtävä on nyt ottaa yksitellen 3 peräkkäin, siis otat yhden ja sitten teet sen seuraavan asian, minkä juuri selitän. Eli tässä on lauseen alku, ja luet sen, laitat sen paperin tuohon leuan alle tai sitten tähän ihan viereen, jotta meidän vieras kameraan näyt sitten hienosti ja saadaan kiva klippi sulle muistoksi. Niin ota yksittelen siitä, saat vähän aikaa miettiä. Vähän aikaa tarkoittaa 5-6 sekkaa. Ja EU on olemassa, jotta meillä on Euroopassa rauha, mahdollisuus kasvuun, mahdollisuus kilpailukykyiseen ja meidän yrityksiä ja meitä kansalaisia tukevaan Euroopan unioniin. Hienoa. Se oli hyvin artikuloitu vastaus. Sitten seuraava europaperi, eurolause. Eurooppalainen esikuvani... Nosta vähän ylemmäs. Eurooppalainen esikuvani on ollut pitkään Angela Merkel. Minä lähdin itse opiskelemaan Leipzigiin, Itä-Saksaan. Euroopan unionin talouspolitiikkaa saksaksi sen takia, että Angela Merkel opiskeli siellä. Hänen oma legasinsa on totta kai saanut tiettyjä, ehkä voi jopa sanoa, että haruja tässä jälkikäteen, mutta politiikkaa tehdään ajassa. Ja pitää muistaa, että hän oli oman aikansa poliitikko. Sieltä tuli perusteltua viestiä. Seuraava. Niin, no sitten nähnyt näitä etukäteen. Et ole, joo. Me takaamme täällä Kokoomus-TV:ssä takaamme, että kukaan ei ole nähnyt näitä etukäteen. Euroopan unionissa minulta turhauttaa se, että ihmiset tuntee hirveän huonosti Euroopan unionia ja miten instituutiot toimii, miten Euroopan unioni haluaa parantaa meidän kansalaisten asemaa. Ja mä toivoisin, että meidän virkakunnassa ja poliitikoissa olisi kunnianhimoa siihen,
että me oltaisiin niissä yksityiskohdissa, tunnettaisiin ne asiat, puhuttaisiin eri kieliä ja yritettäisiin ymmärtää niitä eri kulttuureja ja historiaa, mitä meillä Euroopan unionissa on. Hyvä. Kiitos paljon. Nyt me päästään eteenpäin vielä Eurooppaan liittyvissä kysymyksissä. Matilda, anna niin, palaa. Tai Euroopan unioni. Euroopan unioni. Niin, kyllä, joo. Ja mä voin jatkaa siitä viimeisestä vastauksesta tai lauseesta. Kun toivoit lisää osaamista Euroopan unionista, niin osaamista on näillä Brysselin lobbareilla. Brysselissähän on yli 25 000 lobbaria, mikä on siis, tai Suomessa aika moni on vielä allerginen sille termille lobbaus tai lobbari, mutta nehän osaa sitä lainsäädäntöä ja pyrkii vaikuttamaan siihen. Miksi meillä ei ole sellaista kulttuuria Suomessa ja pitäisikö olla? Erinomainen kysymys. Siis Brysselissä lobbaaminen on elinehto. Mä olin kabinetissa silloin itse 3 vuotta ja sitten tuolla niin kun tein Junckerille töitä sen 3 vuotta. Ja mulla saattoi käydä päivässä 5-8 eri lobbaria. Ja mä oon ihan ammattitaitoinen virkamies ollut silloin jo siinä, että totta kai me tiedän ne paperit ja taustat ja me tiedän, minkälaisen kannan me itse siellä lähden muodostamaan, mutta se tiedon määrä on aivan valtava. Ja se, että mulle tulee niin kuin eurooppalaisten yliopistojen verkosto, mulle tulee eurooppalainen autoala, mulle tulee eurooppalainen lentoala kertomaan heidän näkemyksensä kootusti, niin se auttaa hirveästi muodostamaan sitä mielipidettä. Ja Euroopan unionissa tämä kaikki on avointa, sun pitää rekisteröidä nämä lopparit, mutta se on ennen kaikkea tiedon saantia ja ihan äärimmäisen tärkeää sellaista. Ja tämä pitäisi olla Suomessakin ihan selvää, että lopparit tekee valtavan hienoa työtä itse asiassa. Ja kyllä ne ammattilaiset osaa, poliitikot ja virkamiehet sitten suodattaa, että mikä on sen yrityksen tai toimialan se nimenomainen kanta. Ja yksittäinen kansanedustaja tai meppi tai virkamies ei voi millään tietää. Ei voi millään tietää. Ja me itse ainakin, mulla on niin kuin suorassa numerovalinnassa paljon hyviä loppareita, kaikki eri alat. Että jos mun pitää tehdä niin kuin Nokialle tärkeää lainsäädäntötyötä, essentiaalistandardipatentteja, mitkä käytännössä tuhoan Nokian bisnesmallin, niin kuin se tällä hetkellä on, niin soitan Nokialle, koska haluan ymmärtää heidän kannan siihen. Soitan Ericssonille, soitan jossain tapauksessa Siemensille, koska yritykset on niitä, ketkä oikeasti tuo sitä kasvua ja kilpailukykyä tänne. Jos me tehdään jatkuvasti vahingollista lainsäädäntöä heidän bisnesmallejaan vastaan, niin ei meillä ole käytännössä sitä hyvinvointivaltiota täällä Suomessakaan. Eli se on ihan älyttömän tärkeää vuorovaikutusta elinkeinoelämän ja poliitikkojen välillä. Mm. Hyvä. Mä luulen, että Rainella on vielä mahdollisesti yksi kysymys. Mulla on tämmöinen filosofinen isompi kysymys liittyen Euroopan unionin integraation kiinni pitävään voimaan. Eli toisen maailmansodan jälkeen vähitellen EU on muotoutunut, millainen se tällä hetkellä on. 27 jäsenmaata, joista yksi oli 28, britit päättivät erota, mutta kuitenkin suurin osa Euroopan maista haluaa olla EU:n jäseniä. Niin mikä tämä kaikista tärkein yhdessä pitävä liima sun mielestä on? Yleensähän yhdessä pitävä voima on yhteinen vihollinen. Ja oikeastaan mikään ei vahvista tällä hetkellä Euroopan unionia niin paljon kuin yhteinen vihollinen, mikä on selvästi tällä hetkellä Venäjä. Mutta Euroopassahan on haluttu rakentaa siihen, että se yhdessä pitävä voima on rauha ja talous. Ne on oikeastaan ne kaksi merkittävää asiaa. Mutta me uskallan väittää, että tällä hetkellä se yhteinen vihollinen tekee meistä vieläkin vahvempia. Ja sitten tämä globaali maailmanpoliittinen tilanne siinä, että meillä on se Kiinan mahti myös. Meillä on Yhdysvaltojen mahti, vaikka onkin meidän tärkein liittolainen. Niin se tuo meitä yhteen, koska meillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta kun toimia yhdessä 27 jäsenmaan kesken entistäkin tiiviimmin. Olisiko se kolmannen europelin aika? Ja kyllä. Nytten ennen tätä showta Aura kävi tuolla vieressä olevassa neukkarissa hakemassa semmoista kirjahyllystä, jossa on paljon kaikkia eurooppalaisia matkamuistoja ja esineistöä ja lippuja ja vaikka mitä. Kävit valitsemassa sieltä yhden esineen ja ota se nyt esille ja kerro meille, että miksi sä valitsit juuri tämän ja mikä se on? Tämä on siis kahvikuppi, missä on EPP, eli kokoomuksen tämä kattopuolueen logo.
Mä oon siis hyvin vahva puolueen nainen. Mulle EPP on tärkeä puolue. Se on ryhmänä, parlamenttiryhmänä sekä puolueena tärkeä, koska se on se viiteryhmä, kenen kanssa mie toivottavasti 10.6. lähtien pääsen tekemään hyvin vahvaa, asiantuntevaa ja yksityiskohtiin menevää eurooppalaista politiikkaa. Ja mä tarvin näitä mun ystäviä EPP:stä kaikista 27 jäsenmaasta. Ja sen takia mä halusin valita tämän, mutta myös sen takia, että mulla on kotona 1- ja 2-vuotiaat lapset. Ja kahvi on mulle tällä hetkellä elinehto. Ja niin sen takia tämä kahvikuppi ja kuvaa hyvin myös tätä omaa arkipäivääni juuri tällä hetkellä. Ja se, että se on tämmöinen matkamallinen, että sen saa joskus juotua edes haaleena eikä ihan täysin kylmänä, niin se on myös erittäin kuvaavaa tähän elämäntilanteeseen. Eli aina kun näet jossain tuolla matkustaessasi kahvikupin, niin heti tulee semmoinen, että kyllä, täytyy napata siitä kiinni. Että aivan pysyy. Ehdottomasti. Ja mielellään vielä tämmöinen iso, että kun kysyt sitä espresso vai juhlamokka, niin minkä takia se juhlamokka, niin sitä saa yleensä tälle isossa kupissa. Espresso on ihana nauttia nopeasti, mutta tässä elämänvaiheessa iso musta kahvi lämmittää sydäntä kummasti. Erittäin hyvä. Tämä tiedetään, jos seuraa Auraa Instagramissa, kun ennen hän laittoi aina kuvia siitä, kun oli kävelemässä töihin ja joi kahvia isosta mukista. Kyllä, kyllä. Sehän on myös kiinnostava kulttuuripiirre, että joissain maissahan tämmöinen kadulla juominen ei ole oikein kulttuurisesti ok, niin kuin Ranska esimerkiksi. Sinne kun aikanaan tuli Starbucks tuli sinne, niin epäiltiin sitä, että ranskalainen ei halua ottaa sitä niin kuin kahvia sieltä kahvilasta ja lähteä kadulle kävelemään, vaan ranskalainen haluaisi istua siellä sisällä ja nautiskella ja viedä sitä ikään kuin vuokratilaa sitten kahvilan tilaa vaikka kuinka kauan. Mutta käsittääkseni nämä jenkkityyliset kahvilat on pärjännyt myös Ranskassa. Ilmeisesti näin. Ja mä oon itse jenkkiyrityksessä 3 vuotta ollut töissä, minkä sisällä on näitä Starbucks-kahviloita, niin se oli tämmöiselle kahvin suurkuluttajalle erittäin hyvä juttu. Ja mä en tiedä, mitä toi kertoo ranskalaisten suhtautumisesta tehokkuuteen, jos aina pitää istua kahvilla. Nimenomaan. Stereotypiat alkaa rapista. Hei, Aura, kiitos kun tulit meidän vieraaksi ja paljon onnea sun vaalikampanjaan. Tsemppiä. Kiitos, kun sain tulla. Ja meillähän tämä ei ole mitään tämmöistä pelkästään tämmöistä rekvisiittaa, tämä mitä meillä on. Meillä on joka jaksossa pientä eurooppalaista syötävää. Tällä kertaa mennään tuonne Italian suuntaan ja siinä on 2 erilaista italialaista nugaata. Siinä on mansikalla ja sitruunalla maustettua. Ja sitten on jotain tällaisia mansikka leivoksia, joista en itse oikein tiedä, mitä on, mutta jos uskallat maistaa, niin käydäänkö kiinni? Joo, mitä ei jättää nää sinulle, koska tämä Italia on sellainen tehottomuudessaan ehkä aika huipentuma, niin minä siirryn tuonne saksalaisten ja suomalaisten herkkujen pariin. Okei, selvä. No niin, me syödään nää sitten Matildan kanssa, vai mitä? Kiitos. Kiitos. Kiitos.